Hyvä Paavo! Yes. Oi! Oi! Hyvä Paavo! Hyvin menee, on jo 30-0. Hyvä Paavo, viimeinen erä. Nyt jaksaa vaan. Hyvä. Sinne vaan. Kinttu menee minuutin kohdalla. Hyvä Paavo. Hyvä. Uutta vaan sinne. Liike loppu jo. Sinne vaan lisää. Hyvä Paavo, jaksaa vaan. Tsemppiä. Hyvä Paavo, mennä vaan! Jes, hyvä! Lisää noita!
Hyvä Paavo, tsemppiä! Jaksaa vaan! Ei vaan syytä! Hyvä! Jaksaa vaan! Tuomari jäi 3-0. Punaisen kova Paavo Puro.